Tervehdin sinua aurinkoisena kesäpäivänä Kouvolasta. Tämän videopätkän aihe sivuaa jonkin verran suurempaa kaupunkia, eli Pariisia. Siellähän loppuivat juuri olympiakisat. Kisoissa Suomella ei ollut menestystä, mutta moni muu urheilija ja kansakunta sai mitaleita ja kunniaa. Olympiakisojen alkuperäinen tunnushan on kiittius, alttius, fortius, eli nopeammin, korkeammalle ja voimakkaammin. Myöhemmin olympiakomitea on lisännyt tuohon sanan yhteys. Noiden ylevien periaatteiden tavoittelemiksi moni urheilija on harjoitunut vuosikausia tätä tapahtumaa varten. Jokainen meistä voi sitten arvioida, miten esimerkiksi olympialiikkeen tavoittelema yhteys vaikuttaa tänä päivänä maailmassa. Olympialiikkeen, olympiakisojen luonnehan on muuttunut vuosikymmeninä kovinkin paljon. Uusia, mitä oudoimpia lajeja on tullut kymmenittäin mukaan. Olympiakisoihin on liittynyt myöskin paljon urheiluun kuulumattomia tekijöitä. Kisojen alla on terrorismiuhkaa. 35 000 poliisia on Pariisissa turvaamassa järjestystä. Monet poliittiset ja taloudelliset intressit ovat sotkeutuneet myös urheiluun. Tietysti myös doping-asiat on huomioitava. Kisojen mahtipontisissa avajaisissa oli monenlaista seremoniaa. Ainakin näin kristityn lääkärin mielestä monella tavalla niiden sisältö oikeastaan pilkkasikin Jumalan luomaa järjestystä. Mutta siitä huolimatta on hyvä nähdä kisoissa se, mikä on hyvää. Jokin myöskin hienoa huomata, että moni urheilija, moni olympiavoittajakin toi julkisuuteen oman lujan vakaumuksensa miljoonien katsojien arvioitavaksi eri puolilla maailmaa. Ja näistä on hyvä puhua, koska yleensä valtamedia ei pukahda juuri ollenkaan näistä. Naisten 400 metrin aitajuoksun voittaja Sydney McLaughlin Levroun kertoi, kuinka hän todella haluaa antaa kaiken kunnian Jumalalle lahjoistaan ja saavutuksistaan. Hän kertoi myös henkilökohtaisesta vakaumuksestaan, suhteestaan Jeesukseen, joka on tie Jumalan yhteyteen. Samoin Yemisi Ogunleyi, joka on nigerialaissyntyinen nykyään Saksaa edustava kuulantyöntäjä, hän ratkaisi viimeisellä vuorollaan olympiakullan itselleen. Kisojen jälkeisessä haastattelutilaisuudessa hän lauloi koskettavasti hengellisen gospel-laulun, joka puhutteli varmaan monia kuulijoita ja katsojia. Hän nosti myös eteensä kyltin, jossa oli kirjaimet ja numerot JOH 3:16. Se tarkoittaa Raamatun pienoisevankeliumia, missä sanotaan, niin on Jumala maailman rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen hukkuu, yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan pelastuisi. Jeesus ei tullut meitä tuomitsemaan, vaan pelastamaan. Tuo on varmasti maailman suurimpia sanomia. Miesten golfin nelipäiväisen korkeatasoisen turnauksen voitti amerikkalainen Scottie Scheffler. Itsekin olen golfia pelaillut, mutta en tiennyt mitään tuon huippumiehen vakaumuksesta. Nuoresta iästään huolimatta jo monia suuria turnauksia voittanut mies päihitti myös olympiakisoissa vastustajansa. Hän on kertonut jo aiemmin ja näiden kisojen jälkeenkin selkeästi vakaumuksestaan, kristillistä vakaumuksestaan, uskostaan Jeesukseen pelastajanaan
ja elämme perustan antajana. Hän kertoi, kuinka hänen menestynyttä identiteettiään ei määrää niinkään golfin menestys, saavutetut tulokset, vaan enemmänkin määrää se, että hän on uskossa Jeesukseen, joka antaa perustan elämälle. Yksi suosituimmista joukkuelajeista olympiakisoissa on koripallo. Aikanaanhan koripallo syntyykin aika pitkälle kristillisissä joukoissa ja levisi ympäri maailmaa nuorten miesten kristillisen yhdistyksen avulla myöskin Suomeen. Yhdysvaltain tähtisikermä oli aivan ylivoimainen suosikki noissa kisoissa, mutta se joutui yllättävän tiukoille välierissä Serbiaa vastaan ja myöskin finaalissa Ranskaa vastaan. Voi sanoa, että olympiakullan USA ratkaisi suurilta osin Stephen Curry niminen huippupelaaja. Hänet on arvioitu maailman parhaaksi koripallon heittäjäksi. Tuon valoisan miehen ratkaisuhetkillä tekemät melkein yliluonnollisen tuntuiset ratkaisut tuottivat tulosta. Joku joukkuekaverikin totesi, että Stephen on Jumalan lahja joukkueelle. Kisojen jälkeen USA:ssa on alkanut aikamoinen kuhina tuon miehen taitojen ympärillä. Oli puhuttelevaa, kun hänen vaimonsa ja kaksi tytärtään tapasivat isänsä olympia-areenalla. Itsekin muistan jo yli 20 vuoden takaan, kun Stephen Curry, joka pelaa NBA:ssa San Franciscon Golden State Warriors-joukkueessa, hän kertoi vakaumuksestaan, kertoi siitä, että hän on kohdannut Jeesuksen syntiensä sovittajana, pelastajanaan, ja se on hänen elämänsä turva. Ja tuo lupaus on kestänyt läpi kaikkien menestyksen aikojen. Oli hienoa nähdä myöskin, että yleisurheilukentällä korkeushypyssä taisteltiin kullasta ja kultamitalin uusinnassa jäi hopealle Shelby McEwen, joka kisan jälkeen iloisena nosti haastattelussa eteensä arkin kokoisen valkoisen kyltin, jossa luki mustin kirjaimin "In Jesus name I jump", Jeesuksen nimessä hyppään. Ei mennyt kuin sekunti pari, kun kamera siirrettiin muihin kohteisiin. Se kuvaa hyvin sitä, miten nykyaikana suhtaudutaan kristilliseen sanomaan. Mielenkiintoista on, että myös naisten korkeushypyssä hopeaa saanut australialainen Nicola Olus-Lagers on tunnustanut itsensä avoimesti kristityksi, jonka Jeesus on elämän turva. Hän voitti hopeaa myös edellisissä olympiakisoissa Tokiossa. Muistan, kun hän pari vuotta sitten kävi Turussa Paavo Nurmin kisoissa ja sen jälkeen Iltalehti haastatteli häntä. Jutun otsikko oli "Jumala on elämäni ykkösasia". Ja Nicola kertoi, kuinka Jeesus on tie Jumalan yhteyteen. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Monet muutkin mitalistit ja urheilijat eri tasoilla ovat tunnustaneet henkilökohtaisen uskonsa Jumalaan. Kukaan heistä ei ole korottanut sitä kirkkokuntaa, kristillistä kirkkokuntaa, mihin hän kuuluu, eikä sillä ole ratkaisevaa merkitystä, vaan ratkaiseva on ihmisen henkilökohtainen suhtautuminen Jumalaan. Onko sitä suhdetta vai ei, se myöskin ratkaisee meidän ikuisen tulevaisuutemme. Ja on rohkaisevaa, että urheilijat tästä muistuttavat katsojiaan ympäri maailmaa. Suomella ei näissä kisoissa ole menestystä. Mutta seuraavat olympiakisat pidetään 4 vuoden päästä Los Angelesissa, Kaliforniassa. Viimeksi siellä kisat pidettiin vuonna 1984. Niihin aikoihin Suomella oli
runsaasti menestystä, tuli kultamitaleita ja muita hyviä suorituksia. Miesten keihäänheitossa kultaa voitti Arto Härkönen, joka kertoi minullekin sitten joitakin vuosia kisojen jälkeen, kun hän katsoi mitaliaan ja totesi, että tässä on kaikki. Pian sen jälkeen hänen tiensä johdattui kuulemaan Raamatun ilosanoman evankeliumin todellisuuden, ja Arto vastaanotti Jeesuksen elämäänsä. Muutaman vuoden ajan hän toimi myöskin päätoimisena evankeliumin julistajana. Painimatolla osallistui ronskipohjalainen Jouko Salomäki, joka oli sarjassaan Suomen mestari ja huippu. Ja olympiaedustajana hän kovan väännön jälkeen suoriutui niin hyvin, että ottelun jälkeen hänen kätensä nostettiin olympiakullan merkitykseksi. Nämä miehet muun muassa ja monet muut ovat saaneet kokea henkilökohtaisesti elämänsä päävoiton. Ja siinä mielessä on hienoa, että Suomessakin tänä päivänä, vaikka kristinuskon sanoma ei ollenkaan ole median suosiossa, niin monet yksittäiset urheilijat ovat rohkaisemassa meitä ja kertomassa sen totuuden, että vaikka me saavuttaisimme elämämme aikana mitä, niin elämän viimeisellä viivoilla kysytään vain, että onko Jeesus sinun sydämessäsi, onko sinun syntisi sovitettu, oletko menossa taivaaseen vai kadotukseen. On hieno asia, että jokaisella urheilijalla, jokaisella katsojalla, jokaisella liikkujalla ja jokaisella sohvaperunallakin on samat edellytykset. Usko ei ole mitenkään yksityisasia, vaikka näin sanotaan. Kaikki meidän ratkaisumme ovat henkilökohtaisia. Mutta mitä näkemämällä paikalla ihminen on, sitä suurempi heijastusvaikutus sillä on, koska kukaan ei voi koskaan tulla uskoon, ellei joku ole kertonut Raamatun sanomaa. Ja siinä mielessä on erittäin hienoa, että huippu-urheilijat uskaltavat avautua. Onhan totta, että moni armosta pelastunut kristittykin on hyvin suomalaisessa kulttuurissa hyvin hiljainen, eikä välttämättä uskalla kertoa juuri elämänsä suurimmasta asiasta. Näissä olympiakisoissa monen ihmisen nimi tuli korotetuksi ja juhlituksi, mutta nämä urheilijat, joista tässä alussa mainitsin, tietävät, että kaikissa tärkein nimi on Jeesus. Jeesus aikanaan meni ristille, kuoli ja nousi ylös ja on tälläkin hetkellä Jumalan oikealla puolella rukoilemassa meidän edestä. Ja sana sanoo, että Jeesus elää tänäkin päivänä. Näinä vaikeina aikoina siinä on meidän toivomme, että Jumalan tahto, Jumalan rakkaus saisi vaikuttaa näinä päivinä niin urheilumaailman kuin muidenkin iloksi. Ja Raamattu sanoo, että anokaa niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte, kolkuttakaa niin teille avataan. Ja jokaisen, joka tahtoo tulla Jumalan lapseksi, Jumala on luvannut voiman siihen. Tahdon rohkaista sinuakin siellä, missä tätä katsotkin, että etsi niin kuin nämä olympiasankarit ovat aikanaan etsineet. Ole siunattu. Hei.